Joensuussa entinen Opotan laavu. Tämä on ollut aika pitkään tässä. Tuo Karhunmäki tuossa, niin sinne on tullut uutta asutusta nytten viimeisen 10-15 vuoden aikaan tosi paljon. Niin tämäkin muutti sitten nimensä nytten Karhunmäen laavuksi. Tää on tämmöisessä mukavassa metsäkeitaassa täällä iloisessa Itä-Suomessa. Erittäin rauhallinen paikka. Teitä menee, tuolla menee Ilomantsin tie ja tuolla menee vanha valtatie. Niin ei tänne juuri kuulu nuo autojen äänet. Hyvinkin rauhallinen makkaranpaistopaikka. Tää on kyllä yleensäkin tosi hienoa, että näitä tämmösiä levähdyspaikkoja, rentoutumispaikkoja rakennetaan, koska suomalaiset kyllä tykkää olla metässä. Metsä on se sielun ravinto, mitä monikin kaipaa. Täällä voi hiljentyä, kuunnella luonnon ääniä. Linnut laulaa nytten. Ja nyt ei just räkätti rastaskaan etes tuossa räkättele hirveästi. Oikein mukava. Näissä paikoissa sielu leppää. Tänne tuodaan puita, eli puuhuolto toimii täällä. Kun vaan ihmiset pitäisi sitten siisteydestä huolta täällä. Kohtalaisen siistiä on. Jonkun verran on sitten noita puita levitelty tuohon. Palaneita, pökäleitä. Niin se nyt ei ole hirmu fiksua, mutta tämmöstähän tää on. Kaikki ei osaa käyttäytyä näillä paikoilla. Toivoisin, että osaisivat. Hyvin viihtyisä, mukava paikka. Ja uskoisin, että aika kovassa käytössä. Tää on kuitenkin niin lähellä näitä asumuksia. Ja niin viihtyisä paikka. Ihan kun tulis tosissaan jonnekin synkempään metsään, syvemmälle. Ei tää nyt synkkää oo. Tää on tämmönen lehtomaisema, niin kuin täällä yleensä on meillä Pohjois-Karjalassa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun käyn tässä paikassa ja monesti on ollut tarkoitus lähteä, mutta nyt sitten sain itseäni niskasta kiinni ja läksin käymään ja ihan varmasti tänne tullaan uudestaankin. Jopa makkaran paistoon. Nyt en muuta kuin otin juomaa mukaan, että ei pääse nesteytys häviämään ruumiista tai kehosta. Joo. Tämmönen